Terve! Tämä on YouTube-video pitkästä aikaa. Mitä teille kuuluu? Olen Jeususen Jouni. Moni tuntee mut varmaan Jouni on Jeususena, mutta ajattelin tällä kertaa kertoa teille, että tulkaa tilaamaan YouTube-kanava. Jouni on Jeusunen, tilatkaa YouTube-kanava. Mitäs teille kuuluu pitkästä aikaa? Minä kerron tässä, että keväällä ja kesällä on tapahtunut vaikka mitä. Keväällä muutin tänne uuteen paikkaan. Teitä enää niin uusia, mutta toukokuun 13. päivänä, toukokuun se enpä kerro tarkemmin, mutta toukokuussa muutin tänne uuteen kotiin. Ensimmäinen koti ja kesällä sitten kävin Jomaan pelissä ja vähän Liperilavalla kävin tansseissa. Terveisiä muuten, ketkä oli Liperilavalla. Eli terveisiä Ari Lavulle, Vire-orkesterille ja muille. Markus Kokkoselle terveisiä. Jos katsot, kun tulee sanomaan, että hyvää illan jatkoa ja hyvää joulun odotusta. Ja jos katsot tätä YouTube-videoa, niin hyvää joulun odotusta teille ja hyvää kevättä, kesää, syksyä ja talvea teille. Ja muistakaa tilata Jouni on Jeusunen YouTube-video. Nähdään seuraavalla videolla. Se on moi.